Mut joo, mä Mutta mä voin kuvitella, että kun sä sanoit tuosta jenkkijutusta, että ne on vähän sellaisia wuhuu, että kaikki on hienoa. Great, great, that's fantastic, yeah. Semmoinen tosi teennäinen, semmoinen. Niin, mutta sekin, mut mä luulen, että sekin on osa kuitenkin niiden kulttuuria, olla enemmän vähän silleen niin kuin no, ehkä kyllä, suomalaisuuteen verrattuna. Kulissit niin kuin, tosi hyvin, kaikki on hyvin. Niin. Kyllä. Mutta eikö suomalaisessa kulttuurissa ole myös sitä? No onko? Onhan sitä varmasti. Kaikissa kulttuureissa on enemmän tai vähemmän, mutta se on vähän niin kuin silleen, että vähän niin kuin, tiedätkö, jos olet pelannut Racing Cars, niin sitten on eri autoja. Niiden niin kuin speed ja heaviness ja stiffness, tiedätkö, niin kuin eri leveleitä. Niin samalla tavalla niin kuin kulttuuritkin on silleen, että sitä on, mutta eri niin kuin suhteessa. Mutta kyllä mä luulen, että kuitenkin suomalaiset muuhun maailmaan verrattuna niin ollaan enemmän silleen, aitoja, mutta silleen suorapuheisia. Niin. Et hyvä esimerkki oli, että Englannissa esimerkiksi mä muistan, että oli tosi paljon, että ihmiset sanoivat, että joo, tehdään sitten tätä juttua, tai tehtiin sellaisia suunnitelmia. Mä otin ne niinku ihan niinku kiven kantaa, että nyt me tehdään tätä. Koska niin, siihen mä oon tottunut, että Suomessa, että sä puhutte, että teette joku asia, niin sitten se yleensä tapahtuu. Tai että sovit joku kellon ajan, niin se tapahtuu silloin. Mutta Englannissa oli vähän niin kuin silleen, että se oli vaan niinku puhetta. Että ei se välttämättä tarkoittanut silleen, että se oikeasti tapahtuu. Ja sitten kun mä oon silleen, että no mennäänkö me tekemään? Tehdäänkö me sitä oikeasti? Mä oon silleen, no sähän sanoit. Että mun mielestä, että kyllä siinä mun mielestä suomalaisuudessa on jotenkin vähän sellaista, enemmän sellaista, se on niin kuin näin, ja se sanotaan, miten se on, ja niin. Mun mielestä sehän, mikä se sanotaan, että, niin kuin, että täsmällisyys. Täsmällisyys, ja suomalainen ei sano mitään, jos se ei ole sanottavaa. Mutta se on ihan sama Meksikossa se, että mennään kahville kolme. Okei, mä oon silleen, okei, me mennään. Okei, me ollaan sovittu, että me nähdään 3:00 siellä. Mä oon 3:00. Mä oon ihan sieltä tasalta ja porukka tulee 1,5 tunnin päästä. Mä oon silleen, että eikö sovittu? Mä oon, niin, no, mutta mähän kävin syömässä ja sitä ja tätä. Mä oon silleen, okei, I guess. Mutta on tosi vaikea, että niinku elämää tolleen. Niinku mäkin oon suomalaistunut tässä tietyllä tapaa. Ja mä tykkään tai voidaan sanoa tämmönen skandinaavinen. Joo, niin, joo. Pohjoismaat on aika samanlaisia. Joo. Kyllä, kyllä. Ja mun mielestä tämä elämäntyyli, tai miten ihmiset on täällä, on tosi hyvä. Ja olisi paljon vähemmän niin kuin ongelmia, jos ihmiset pystyisi ottaa tätä skandinaavikulttuuria. Niin kuin tapa toimia. Kyllä, kyllä. Mun mielestä tosi hyvä. Joo. Mutta samalla mä sanoisin myös, että mä kaipaisin itse ainakin suomalaisen kulttuuriin vähän enemmän sellaista avoimaisuutta. Se itsensä ilmaisu? Niin, ja vähän silleen, että voidaan hymyillä niille ihmisille siinä kadulla. Voit sanoa moi, mitä kuuluu. Mutta taas ruotsalaiset on vähän sellaisia. Okei. I don't know. Niin, voi olla. Mä en ole Ruotsissa oikein ollut hirveästi, niin mä en tiedä. Tai en mä tiedä, tuommoinen mielikuva mulla. Niin. Ehkä ne on vähän sen enemmän. Että mun mielestä sitä, mä kaipaan itse ainakin vähän enemmän, koska mä oon kuitenkin suht sosiaalinen ihminen ja mä tykkään siitä, että voi rupatella ihmisille niitä näitä, että jos se olisi vähän normaalimpaa, niin se mun mielestä helpottaisi sitäkin, kun Suomessa on aika paljon yksinäisyyttä. Mm. Mun mielestä sekin auttaisi tosi paljon, että se olisi ihan normaalia sanoa hyvää päivää jollekin, kun sä kävelet siitä kadulla sen ohi. Ehkä nyt esimerkiksi Helsingissä, mutta jos asut jossain, nytkin jos mä asun jossain vähän pienemmällä alueella, niin ne naapurit, jos ne tekee siinä lumitöitä, niin mä oon vaan ollut yksikin aamu, mä olin vaan silleen, että hei, nyt mä sanon niille huomenta. Sitten mä olin vaan silleen, hei huomenta, sitä huomenta, ja sitten nekin sit alkoi siinä niinku juttelee, mutta se on se kynnys vaan, niinku, että aloittaa sen keskustelun. Ja ehkä meillä on semmoinen tietynlainen ajatus, että mä en halua olla vaivaksi kellekään. Just toi. Kyllä, joo. Ehdottomasti. Ja mä toivon, että tietyt ihmiset ajattelisi, niin ei. joskus sä haluat olla vaan silleen, niin joskus se on vaan niin mukavaa, että ketään ei puhu sulle kuulokkeet. Silleen, niin kuin, in a certain way, I rather had that. Mutta taas mä ymmärrän sun pointin, että jos joillain ihmisillä ei ole oikeasti niin kuin kavereita tai tulee vähän yksinäisempää tai tälleen, mutta en mä tiedä, tuossa on niinku kaksi. Siinä on molemmat hyvät ja huonot puolensa. Ja onhan siinä syy, miksi Suomi on, minkälainen se on, että kaikki sota ja siis onhan tämä meidän sää. Kyllä se nyt vaikuttaa meihin tosi syvällisesti siihen, että me kaivataan sitä omaa tilaa. Koska täällä on kylmä ja me halutaan, että älä nyt tuu lähelle. Joo, ja musta on ihanaa, että täällä on tilaa. No, että ei olla silleen tälleen, niin kuin, tiedätkö, jossain junassa. Ja siis kyllä se on mun meillä on ollut turvavälit aikaisemmin. Niin, se on aina se yleinen vitsi, että turvavälit, okei, ettei ole muuttunut mitenkään. Sitten tämä meidän kylmä.
nyt on vielä parempi syy. Että... niin, me vielä kauemmas. Jep. Et joo, siinä on mun mielestä hyvät ja huonot puolensa totta kai, mutta ehkä niinku joissain tilanteissa just vaan vähän silleen, miksi tää on näin jäistä? Et come on, ei tää nyt niin vaikeeta ole. Miten sen sanois? Kollektiivinen ja individuaalinen niinku kulttuuri, I guess. Mm. Se on se, mitä se on. Ja sitten jotenkin löytää se valessi siinä. Joissain kulttuureissa niinku kaikki puuttuu sun asioihin. And trust me, that sucks. Tiedätkö? Ja mä tuun itse sellaisissa kulttuureissa, että kaikki tulee kysyä niinku tyyliin sun numeroita ja kuinka hyvin sä teet koulussa ja missä sä meet ja mitä sä teet ja kaikkea tällaisia. Sitten sä joudut niinku selitellä ja tälleen. Ja toi on niinku ehkä just siihen aikoihin, kun mä aloitin mun podcastin ja ehkä muutaman vuotta ennen sitä, että niinku mä muutin omilleen ja tälleen. Niin silloin vasta mä olin silleen, että tiedätkö mitä, mun ei tarvi vastaa noihin. Tiedätkö mitä, mun ei tarvi niinku, jos sama. Tiedätkö niinku, mä oikeesti olin vaan silleen, ei mua kiinnosta. Tiedätkö niinku, miksi mua kiinnostaa? Miksi mä stressaan tosta asiasta? Mulla on ihan sama, mitä mieltä se on. Ja, jos se on jo sitä mieltä, niin en mä voi hirveästi vaikuttaa enää siihen. No se pääsee. Ihmiset hyvin harvoin vaihtaa mieliä. Ja ainoa, kenen mieltä me pystytään vaihtamaan meidän itsemme. Mm, niin just toi. Tiedätkö, niin se on sellainen, like, who cares, tiedätkö. Mm. Ja toi on ehkä semmoinen asia, mitä mä oon oppinut niin kuin suomalaisesta kulttuurista. Mutta sit mä huomaan kanssa, että mulla on se sosiaalisempi puoli ja tälleen. I don't know. Toi on silleen, niin kuin, että ei ole mitään niin kuin oikeat ratkaisua, tiedätkö. Ei olekaan, mutta kyllä mä koen, että kuitenkin ehkä se on vähän vanhempi sukupolvi, joka on vähän enemmän epäsosiaalinen. Mm. Että mä ainakin itse koen, että nuoret on nykyään vähän enemmän, vähän silleen more, mikä ei cultured, mikä se sana on, mutta vähän enemmän silleen sosiaalisempia. Että se on kyllä Ulospäin suuntaan. Se oli se, joo. Tämä meillä on myös se mahdollisuus mun mielestä siitä, koska ihan kaikissa joissain maissa se kulttuuri on sitä, että sit ollaan, koska se, mitä se perhe on, niin sä oot. Mutta Suomessa sulla on se vapaus valita ehkä se, että mitä sä sit oikeesti haluat olla. Totta. Että ei tarvi mennä just siihen, mitä se perhe tekee, että sä voit ihan valita sit sen oman tien. Se on totta. Mutta kuitenkin se perhe vaikuttaa tosi paljon siihen valintoihin. Totta kai. Niin kun sen näkee taas statistiikassa. Mm. Että miten, jos vanhemmat on korkeasti kouluttautuneet, niin hyvin todennäköisesti lapsi korkeasti kouluttautuu. Kyllä. Ja toista päin. No toi on taas tommonen, mä vien taas aina kaikki asiat niinku ääripäihin, mutta silleen mä mietin vaan, että kuinka paljon niinku nature versus nurture, että kuinka paljon niinku ympäristö vaikuttaa meihin ja kuinka paljon me ollaan oikeasti oma itse. Mä mietin tosi paljon aina kaikissa asioissa. Ja mä mietin vielä tota kanssa silleen niinku organisaatioiden näkökulmasta tosi paljon, että kuinka paljon eri organisaatiot vaikuttaa meidän päätöksiin ulkoisesti. Mm. Että onko meillä oikeasti sit omia ajatuksia vai onko nämä kaikki vaan muiden organisaatioiden antamia ajatuksia siitä, mikä on oikea ja mikä on väärin. Se on ihan hyvä pointti, joo. Mikä saa sut ajattelemaan tolleen, onko joku tietty ajatus, mikä tietty organisaatio tai yritys on yrittänyt myydä, että on saanut sellaisen tunteen sun sisällä? Mä vaan mietin, että toi on aika deep pointti. Mä olin silloin Meksikossa uudestaan tuossa vaihdossa, mä oon 2 kertaa ollut siellä vaihdossa, mä olin sosiologian kurssilla. Ja sitten siinä käsiteltiin nimenomaan organisaatioita ja niiden niin kuin vaikutusvallasta meidän ihmisiin. Ja se, että mehän ollaan immersed in different kind of organizations through our life. Mm. Harrastukset, koulun. Institutions. Institutions, nimenomaan. Mm. Että se, että kaikissa näissä meille annetaan niin kuin niitä... Että miten siellä käyttäytyy ja miten sen instituutio tai organisaatio sisällä on hyvä. Kulttuuri ja niin. Hyvät tavoitteet. Normit, moraalit, kaikki, että mikä näissä on hyväksytty. Ja sitten kun mennään periaatteessa sit elää sitä omaa elämää, niin mehän käyttäydytään näiden perusteella, että mitä meillä on annettu. Ja sitten se, että okei, että esimerkiksi että mun perheessä on aina sanottu, että näin on asiat. Ja sitten mä oon vaan uskonut sen, koska... No, mun perhe on aina sanonut, että se on näin, mutta mä en ole koskaan kyseenalaistanut sitä, että onko se muka, tekeekö kaikki näin? Onko tämä oikeasti se, että tämä on oikein ja tämä on väärin? Koska mun perhe sanoo sitä. Mm. Tai joku instituutio, että okei, että sä et voi käyttäytyä noin, koska se on väärin, mutta onko se oikeasti? Mm. Niin siis sitä kautta se on vaan mulle niinku auennut sen kurssin jälkeen, se on niinku auennut ihan vaan se maailma siitä, että okei, että sen takia mäkin nykyään kyseenalaistan paljon asioita. Mä sanoin, että älä usko, että kyseenalaista, että onko se oikeasti. Tiedätkö, mitä tätä kutsutaan joissain piireissä? Oh. Awakening the third eye. Oletko sä kuullut tästä? Mä oon kuullut, joo. Okay. Joo, on. Mutta se on enemmän semmoisessa tietynlaisessa piireissä. Että herää semmoisesta illuusiosta periaatteessa, että näkee asioiden läpi. Mm.
siinä on, mitä mä oon kuullut about third eye, on silleen, että periaatteessa, että nähdään asia ulkopuoliselta. Joo, that's the see the big eye. Picture. Yeah, mm-hmm. See joo. Outside the box, sillä joo, on jo. Monta nimeä. Joo. Mutta toi on hyvä olla tietoinen tosta, koska jos ei tiedä, niin sitten se chanssi, se on vähän niin kuin, että sun muistikapasiteetti tai prosessorikapasiteetti toimii tietyllä tavalla, että sä lisäät tehoja, sä lisäät työkaluita tai niin kuin, tapoja, miten sä voit niin kuin, nähdä asioita. Ja kaikki yrittää vaikuttaa. Mä yritän saada lisää seuraajia, te yritätte saada lisää seuraajia. That's what it is, tiiä? Niin. Ja me yritetään antaa tätä informaatiota, että hei, herätkää kaverit, tiiä, että sä oikeasti nyt... Sitten on silleen, wow, nyt wait a minute. Kyllä.